Sitten pitää, eli Tepin kanssa. Sanot voittoa ja mä jaan sit heti. Pitää juosta mihin ja hyvä. Hei, onks siellä... Rima niin. Ai tolle, joo. Ja näin päästiin naiset matkaan. Radalta 4 Riitta Sallinen, radalta 7 Teresa Pollari, Sara Veijalainen Keski-Uudenmaan yleisurheilu 13.6. Juoksi rinnakkain ja noin kolme sellaista kuvaa, mitä me on täsmälleen samassa. Sieltä ja päästiin matkaan. Iivi Avikainen, Sara Siltala, Minnea Kokelon, Siltala, Kokelon, Avikainen. 12. Mä sanon kolme parempaa. Ja järjestys on sama kuin ensimmäisessä juoksussa: Perin, Hakala, Tallqvist, Zaballi, Vau. Tämähän on sen koripallo, joka on siltä sanalla. Se on usein kentällä sen, mutta tumma. Liina Tervo, Ella Paukku tulevat vahviten. Paukku, Tervo ja kolmantena Tuomala. 26. Kansi olla silleen varovainen, että sä et palauta itse asfalttia. Kajus, lopeta. Kai te noit kuulet, että noihin listoihin, mistä ei ole merkattu tähän juoksuun. Juoksuutta kuulet. Niin. On ylhäällä, hyvä. Joo, no niin, hyvä. Ja Joonas Kumpulainen tämän ensimmäisen erän nopein, 24.19. Ja Joonas on vasta 14-vuotias, että 14-vuotiaalle kova aika. Jevgeni Aleksandrov tällä hetkellä kärjessä, sitten nousee vahvasti Tomi Laakso, Laakso Katainen ja kolmantena nähdäkseni Teemu Holttinen. Oliko se Saramaata juoksu? Se ei se. Oli se. Kysytään maailmaa. Mäkin palautin näin. Niin siis tai tommonen, eli ihmisiä voidaan kehottaa käymään kahdella. Tomas Jatsko ja Andrei Kiviharju aloittavat vahviten. Kiviharju nousee takasuoralla kärkeen. Vetää Jatskon rinnalla, mutta tietysti tuo
Yksi kaarre on vielä. Myös Kerkko Visuri hyvin kärkitaistelussa. Visuri Kiviharju jatko kolmantena. Ja selvä rytmin vaihdos Kerkko Visurilta. Ja Visuri kuluttajatoiveiden mukaisesti selvästi alle 60 sekunnin. 5.8.91 epävirallinen aika. Kuurojen Suomen ennätys on 58 tasan. Se on juossut 57. Otan, se on juossut 57, 10. Otan kuuro vai? Ja 9 kuuroja Suomen. Kytys on, se on ihan kuuro vai? Kuuroja Suomen. Sehän ei kuule, jos on ketään. Joo, no mä voin sanoa sen. Tää on semmonen haastattelma. Tulokas aloittaa vahvasti, samoin rinnalla seurakaveri Elias Ylöstalo, sisäradan Samu Laakso tässä vaiheessa kolmantena, hajannut Tannerin kiinni. Sipolaiskaksikko menee tiukasti tuolla järjestyksessä, Ylöstalo, tulokas. Ja Elias Ylöstalo tulee vahvasti. Ylöstalo, tulokas, Laakso. Hapottavimmat hetket, miten käy. Tulokas, Ylöstalo, Laakso, Tanner. Takasuoralle tultaessa kovaan vastatuuleen mentäessä Janette Hanski Karhulan urheilijoista. Anniina Laitinen tullaan 200 metrin lähtökohdalle. Hiukan tasottuu Hanski Laitinen. Ja nyt tullaan jo viimeistä satasta kohta. Hanski Laitinen, toiseksi viimeinen aika. Ja Hanski tulee. Anniina Laitinen. Hanski Laitinen. Nikula. Lampio. Yksi nolla yksi, 4.8. Hanski 1.01.48.